nähnyt vauva? Tois mennä pihalle. Senkin hölmö. Ei! Älä! Lopeta! Ei! Olen masentunut. Yllättäen ananaksia. Tämä ei auta. Hei, kaukata tänne päin! Nyt on sokea. Mitäs on meneillään, Kabut? Larry, on puututtava. Sinun täytyy lopettaa mun diskon katkominen. Mistä sä oikein puhut? Larry! Mitä? Larry! Hei, siisti hattu! Ei, Susi, älä kävele autotielle! Äiti, kato, mä tein sen! Nää on Stegosaurus. Hyvä sentteri! Se on poika! Invisible Billy Adventures. Hei Billy, nappaa frisbee! Billy? Herra, pelkäpä teillä on aivosyöpä. Yllättäen ananaksia. No hyvä uutinen on se, että teillä ei ole enää aivosyöpää. Ota mua, supermies! En. Husipää! Hei, Omppu! Hei! Hei, Omppu! Hei! Hei, Omppu! No, me mukattiin. Älä katso. Moikka, Miina-kilppari! Moikka! Yllättäen ananaksia. He's a magical pony flying through the sky.